Moi moi! Onks tää päällä? Hit it! Moi! Mä oon Oona Ikonen ja mä oon meidän Bonfire Agencyn operatiivinen johtaja ja ajatusjohtajuuden päävalmentaja. Tiesithän se jo, että ajatusjohtajuus ei todellakaan synny sattumalta. Se vaatii tietoa, näkemystä ja ennen kaikkea ihmisiä. Mutta miksi ajatusjohtajuus on nyt sit tärkeämpää kuin koskaan? Me ollaan kaikki muutosmatkalla tietotyöstä kohti ajatustyötä ja sillä ajattelulla johtamista. Ja jotta tällaisessa ajattelutyössä onnistuu, niin meillähän tulee olla aikaa sille ajattelulle ja tuoreiden näkemyksien tuottamiselle. Ajatusjohtajuus syntyy siis teistä, asiantuntemuksesta, rohkeudesta ja teidän aidoista tarinoista. Organisaation tunnettuuden ja myynnin kasvu, isommat closeausprosentit, uskollisemmat asiakkaat, ihan vaan näin muutamia mainitakseni, ja lisäksi ajatusjohtajat onnistuu nappaamaan leiriinsä ne toimialansa parhaat osaajat, eli tällä tekemisellä on sitten todellakin positiivinen vaikutus myös työnantajabrändiin. Bonfire on Suomen ensimmäinen ajatusjohtajuustoimisto ja ajatusjohtajuuden ajatusjohtaja. Meillä on pitkä kokemus siitä, miten tehdään vaikuttavaa markkinointia ja viestintää ihmiseltä ihmiselle. Me osataan innostaa, inspiroida ja luoda konkreettisia, mitattavia askelia niin yrityksille kuin avainasiantuntijoille oman ajatusjohtajuuspolkunsa kulkemiseen. Elä epäröi olla yhteydessä, mikäli ajatusjohtajuus siellä puhututtaa. Me ollaan täällä nimenomaan teitä varten. Silirimpsis! Kiitos!